No niin, sehän on. Tervepä terve ja heipä hei. Meikäläistä kutsutaan Laneeksi ja on tämmönen ihan perusjantteri. Päivät menee aika lailla tehdessä kunnallistekniikkaa ja vapaa-aikana sit vähän kaikkea mitä ikinä keksiikään turailla. Sitten tossa välillä mukana menee pikkuisäntä ja tällä hetkellä valitettavasti on ollut viikonloppuisänä, mutta onneksi sekin tuossa muuttuu sitten syksyllä, että tulee sitten viikkojärjestelmä, niin saa olla enemmän pojan kanssa. Se on ihan mukavaa. No, kerrotaanpa sitten vähän, minkä takia mä nyt tässä tätä videokuvaan. Mä oon jo pitkään ollut kiinnostunut niin kuin videoiden kuvaamisesta ja valokuvaamisesta ja on nyt tietysti tullut otettua sitten aina puhelimella ja kameralla, mutta sinnepähän ne on Galleria ja Uumenin jäänyt pölyttymään, että eipä niitä tule itsekään paljon katseltua se enempää. No sittenhän mulla välähti tietysti, että no, mitä jos mä rupesin kuvaamaan videota, jota tekee jotain tämmöistä vlogia ihan normaalista perus duunariarjesta ja kaikesta, mitä tässä nyt meikäläinen tulee touhuamaan. Että mä oon tätä jo pidemmän aikaa tässä funtsinut, että pitäisikö ruveta tekemään, mutta sitten mä jotenkin aina miettinyt, että haluanko mä välttämättä pistää omaa pärstääni nettiin, tai että tuleeko edes ketään ikinä kiinnostaa tämmönen, kun tää ei ole mitään hienoa ammattimaista juttua, tai miksi sitä nyt voi sanoa. No, mut sit mä ajattelin, että no, onpahan sitä ainakin YouTubessa eläkepäiville jotain katseltavaa. Voi nauraskella ja katella, että no kaikkea sitä on tullutkin kuvailtua. Ja saahan tässä nyt tietysti sitten oppia tähän kuvaamiseen ja valokuvaamiseen ja editointiin. Että mulla on myös järkkeri. Mä joskus ostin järkkerin, on tästä jo aikaa. Tuli silloin, että mä haluan kameraa. No, sekin on ollut vähän semmoisella vähäisemmällä käytöllä, mutta että nyt mä sitten kanssa ajattelin, että otetaan sekin nyt sitten samalla tähän käyttöön, että ruvetaan harjoittelemaan sitten valokuvaamistakin ja sen saloja, että mä sitten laittelen niitä sinne Instagramiin puolelle enemmän niitä kuvia. Niin, mä nyt sitten ihan ajattelin näille videoille kuvailla tätä arkea tässä. Nyt päällimmäisenä projektina vähän ruveta kehittää itteensä ja omaa fyysistä ja henkistä hyvinvointia. Ja sitten välillä varmasti teen videoita, kun kiinnostunut autojen rassaamisesta, mikä on sekin jäänyt niin kuin tässä aikaisemmin tosi vähälle. Tietysti jotain pientä tullut tehtyä, mutta ja perusjuttuja, mutta nyt mä ajattelin ruveta ihan vähän perehtymään siihenkin moottori- ja autojen sieluelämään ja laitellaan mun Audia sitten tossa huoletaan ja varmaan vähän jossain vaiheessa vähän laitellaan isompaa turboa ja rakennellaan sitä pikkuhiljaa eteenpäin. Sitten varmaan tulee ihan motskarilla ajoa tai motskarivideot, että mä käyn ajelemassa ja saatan tehdä niistä jotain videoita ja höpötellä siinä samalla ja jos jotain reissuja tulee tehtyä tai semmoista ja mitä nyt ikinä tässä oikeasti keksii kuvata, että sen näkee sitten tulevaisuudessa. Joo. Taustana vähän tuohon itsensä kehittämiseen, että kesällä 2025 olin vähän
pidemmällä sairaslomalla ja loppuun palaamisen takia, että tuli niinku yksinkertaisesti seinä vastaan siinä ja ihan siinä niinku pidemmän aikaa oli muutenkin kroppa ja pää ihan täyttä huttua, että siinä jo melkein puoli vuotta meni se elämä sillä tahilla, että aamulla aivan väkisi ylös ja töihin. No, työpäivä nippanappa pystyi vetämään ja no, sitten muut loppuvapaa-aika niin meni sängyn pohjalla nukkuessa ja sitten se rupesi olemaan sitä, että ei oikeasti niin kuin ei aamulla enää ei pystynyt mihinkään. Sitten tuli pakko mennä lääkäriin. Siitä se sitten lähti vyyhti aukeen niin sanotusti. Että edelleenkin näin vuosi siitä, kun Pohjamudissa käytiin, niin on edelleenkin ollut niin kuin huonoja viikkoja ja päiviä, että joskus oikeasti saattaa vaan se virta loppua. Ja totta kai se aina vaikuttaa sitten mielialaan, kun tekisi mieli touhuta ja tehdä jotain, mutta ei yksinkertaisesti kroppa ei vaan anna periksi. Tai antaa periksi. Niin, näinkin se voi paremmin sanoa. Nyt kun tässä on sitten miettinyt elämää taaksepäin, niin kyllähän sitä varmasti tuli poltettua niin kuin kynttilää molemmista päästä monta vuotta, että sitä on ollut jo todella pitkään oli semmoinen väsynyt, että mutta mä vaan yritin väkisin jaksaa ja sit sitä ei jotenkaan voinut itsellensä myöntää, että ois mukamas avun tarpeessa tai lomaan tarpeessa tai että olisi oikeasti niinku, että nyt rupeaa olemaan seinä vastassa, että koska enhän mä voinut, mä oon mies, eihän mä voi olla niin heikko, enkä hätkähtää mistään pienistä, että mun on vaan pakko jaksaa, näin mä siis ajattelin. Ja pahintahan siinä kaikessa oli se, että mun piti itselle myöntää, että tilanne on nyt tämä. No, sittenhän se nyt sitten kaikessa siinä niin jäi se sitten oma hyvinvointi vähäiselle. Ei jaksanut tietysti vapaa-ajalla hirveätä liikkua, tietysti välillä jotain pientä, mutta ei tullut paljon katseltua mitään syö. Ja aina totta kai keksi jotain tekosyitä, minkä takia sitten voi vähän herkutella tai ei tarvitse lähteä liikkumaan. Että. Ja sitten kävi se myös, että sitä omaa todellisuutta halusi sitten paeta sinne nettiin ja scrollata somea ja pelata tietokonepelejä, että pääsi vähän irtaantua siitä omasta todellisuudesta, niin sekään ei ole hyvä. Nyt mä sitten ajattelen, että otetaan nyt sitten niskasta kiinni ja aloitetaan pikkuhiljaa liikkumaan enemmän ja aloitetaan pienestä. Ei lähdetä heti syvään päätyä. Aloitetaan pienestä ja tehdään ja ihan semmoista arkista, että tässä kotona ja käydään lenkillä ja näitä. Mä en ole oikein koskaan mikään sali-ihminen ollut, että haluaisin sinne niin kuin lähteä. Mä lähden vaikka metässä nostelee tukkeja, jos jotain tämmöistä. Että koitetaan ihan semmoisella perussetillä touhuta tässä. Sitten tietysti katsotaan vähän samalla tarkemmin, että mitä tulee syötyä. Että olen mä nyttenkin koittanut, mutta kahtoo arkena sitä ruokaa, että olisi hyvin semmoista ravinnepitoista, mutta aina tietysti tulee sitten, kun käy jossain, no voin mä nyt yhden suklaapatukan ottaa tai iltapäiväkahvilla käyvät, voin mä nyt yhden munkin ottaa ja sitten se on vähän silleen, että mä oon aina ollut, että no perjantai voi olla herkkupäivä, mutta mulla kun ei sit ole siinä hommassa sitä rajaa, että sit kun se karkkipussi ja siipsipussi ostetaan, niin se on perjantai-ilta ja ne on syöty, että nyt paljon tarkempaa kuria siihen homman kanssa ja sitten ruutuajan mä haluaisin mahdollisimman vähäiseksi, että mä pyrin pitämään sen alle
alkuun nyt ainakin alle 2 tunnin. Mutta mulla nyt on aikaisemmin ollut semmoista 4-6 tuntia ruutuaika, niin se on ihan hyvä, että jos se pysyisi siinä alle 2 tunnissa, niin sitä voisi sitten kehitellä kaikkea muutakin. Saa sen niin sanotun, miksi sitä sanotaan, nopeaksi dopamiiniksi, saa sen alas, että sitä voisi sitten olla ehkä iloisempi kaikista muusta pienistä onnistumisista ja tämmöistä ihan arjen normiaskareista. No, mutta siinä oli sitten nyt vähän jotakin meikäläisestä ja katsotaan mitä tästä tulee, vai tuleeko ikinä yhtään mitään. Että aluksihan nämä videot voi olla aika tönkköjä ja vähän tämmöisiä ilmeettömiä, niin kuin nyt tämäkin. Ei osaa ehkä rentoutua tämän kameran eessä ja ei ole ehkä sinut ihan sen kanssa, että kuvataan tai puhutaan tuolla kameralle. Että mä en ole kumminkaan koskaan ollut mitenkään aktiivinen somessa tai jotain pientä joskus tullut laitettua, niin kuin henkilökohtaiseen Instagramiin tullut jostain joskus laitettua, mutta ei ole mitään, ei ole niin kuin todellakaan joka viikosta. Niin, tää on aika uutta touhua meikäläiselleen. Mä ajattelen näitä videoita nyt tähän. Mulla on tämmönen vanhempi, joskus tehnyt tämän kanavan ja alkuun oli ihan vaan sitä varten tää kanava tehty, että mä oon kaikkea vähän pelivideoita on laittanut tänne silloin tällä huvikseni, mutta mä nyt ajattelin, että tänne nyt samalle kanavalle voi laittaa näitäkin. Että melkein ihmetellä, sitä laitetaan tommosia turhanpäiväisiä pelivideoita. No, nyt tuli otettua tää ensiaskel ja höpöteltyä tälle kameralle. Vähän tämmöstä apaattistahan tää on, mutta no, ei kai siinä. Tästä on hyvä jatkaa sitten seuraavaa videoa ja videon tekemiseen. Niin. Muistakaahan pitää itsestänne ja toisistanne huolta ja seuraavaan kertaan. Mörö!